Mä kerron vähän tästä tilanteesta, mikä on täällä menossa nyt tässä Barankaissa. Niin anteeksi, tää koira haukkuu, se on vähän tyhmä hurtta. Niin. Mutta täällä siis on tiesulut kaikilla pääteillä ulos tästä Barankaista, niin ei pääse niinku mihinkään. Mutta kyllä täällä selviää, on tässä muutama ravintola, missä voi käydä. Ja sitten jos tarvii jotain lääkkeitä vaikka tai jotain tiettyä, niin hakee kyllä kaupungista sun puolesta. Mutta tommonen jännä tilanne, siitä ei tule mitään etukäteisvaroituksia, yhtäkkiä vaan suljetaan koko paikka. Ja tuolla niinku aseistetut vartijat siellä tiesuduilla M16 kainalossa. No, se nyt näkee, että milloin tältä pääsee pois sitten. Mutta ajattelin, että myös jakaa vähän näitä omia kokemuksia Filippiineistä ja varsinkin, että miten mä päädyin tänne alun perin. Se onkin hauskempi yhteensattuma. Että mä oon täällä nyt ollut noin 4 vuotta, 2016 vuoden helmikuusta asti. Tai en yhtä soittaa, että kerran vuodessa käynyt jossakin muualla. Töissä Australiassa tai töissä Suomessa. Ja mun Aasian kiinnostus alkoi aikoinaan Kiinasta. Mä opiskelin Kiinaa Oulussa joku vuoden puolitoista. Ja sitten pääsin vihdoin 2013 toukokuussa lähtemään Kiinaan ja oli opiskellut kulttuuria ahkerasti YouTubesta ja lukemalla kaikenlaisia kirjoja Kiinan niin eri kulttuuriosa-alueista ja sitten opiskellut Kiinaa päivittäin. No, pääsin Kiinaan. Se oli kyllä aika uskomaton reissu ja hyviä muistoja. Myös huonoja muistoja sieltä. Mutta sitten samalla reissulla, kun mä olin 6 viikkoa ollut Kiinassa, niin sitten mä päädyin tänne Bangkokiin. Ja se oli kyllä ihan erilainen kommunistisen Kiinan jälkeen, niin, tai kapitalistisen Kiina, mikä onkaan, mutta se on niin paljon tylsempi paikka verrattuna Kaakkois-Aasiaan, niin kyllä se Kaakkois-Aasia vei mennessä ja siitä lähtien. Ja olin 6 viikkoa sitten, tai 2 kuukautta täällä Thaimaassa ja Laosessa ja Vietnamissa. Ja sitten kävelin takas Kiinan raja yli Pohjois-Vietnamista. Ja sitten lensin takas tuolta Chongqingista, minne olenkin lentänyt. Ja se oli semmoinen reissu, että se kyllä muutti koko elämän. Ja aina ajattelin, että milloin pääsee takaisin. Ja kyllä mä sitten loppujen lopuksi pääsin takaisin Aasiaan 2015 marraskuussa. Ja mä ostin 1 suunnan lentolipun Malesiaan Penangiin, koska se oli halpa. 330 €. Ja sitä ennen mä olin myynyt kaikki mun tavarat. Ei mulla paljon mitään omaisuutta ikinä ollut, mutta käyttänyt rahani lähinnä matkustamiseen. Mutta se vähän mitä olin, niinkö kitarat ja pianot ja muut elektroniikat ja kaikenlaiset härvelit myi ja sai vähän taskurahaa ja lähti sitten Malesiaan. Jossa olikin ihan hauskaa noissa tax-free saarilla, missä olut on noin $1 per tölkki. Ja sitten ei ole niin niitä rankkoja muslimisääntöjä, niin oli ihan hauskaa siellä Langavilla. Ja no Penangikin oli ihan hyvä. Sinne mulla oli lento alun perin. Ja kävin samalla reissulla myös toisen kerran Thaimaassa tuolla Hatjailla. Otti sinne lauta ja sitten kävi Songklassa viikon ja päädyin sitten Krabille, jossa tapasi erään saksalaisen eläkeläisen, joka kertoi, että Thaimaa on ihan hyvä, mutta Filippiinillä naiset näyttää elokuvatähdiltä
ja ne lisäksi pitää susta. Jäi mieleen vaan tuo kommentti, että se on eläkkeelle oli päätynyt Filippiinaan. Mä ihmettelin, että miten ihmeessä semmoinen onnistuu. Se lapset asuu jossain Saksassa ja no kyllä se vaan onnistuu. En vielä ymmärtänyt, että se on aika yleistäkin täällä. Ja se jäi mieleen ja sitten lähtiin takas samaa reittiä tonne Malesiaan taas Langkawi saarelle. Oli siellä hetken ja vietiin iltaa se sama saksalaisen herrasmiehen kanssa ja jäi mukavana ihmisen mieleen. Ja no, sitten päädyin matkustelemaan ympäri Malesiaa, esimerkiksi tuonne Kamerunin Ylängöille, joka on maailman vanhinta sademetsää. Olisiko se 30 miljoonaa vuotta vanha. Ja sitten kävin Melakassa ja Kuala Lumpurissa useamman kerran. Mutta se oli vähän niin kuin kallis Malesia pikkusen. Oli siellä ihan hauskaa kuitenkin. Mutta sitten alkoi myös vaatteet vähän käymään vähin, niin ajattelin, että viimeksi kun olin Vietnamissa, niin mä teetin siellä paljon halvalla vaatteita. Niin, ja sitten mun oululainen kaveri Juho on tulossa myös sinne Vietnamiin Kambodjasta, niin ajattelin, että miksei sitten menisi sinne samalle. Ja, että siellä on Vietnamissa aina ollut hauskaa. Niin, no, reisi sinne Hanoihin, Saigoniin, Ho Chi Minh Cityin. Ja sitten oli siellä jonkun viikon ja Juhokin tuli sinne sitten ja hän sanoi yllättäen, että hän on kuullut tosi hyviä juttuja Filippiineistä ja sitten minä, että no niin on kyllä minäkin. Katsottiin siellä ravintolassa paljon lennot, se oli noin 170 € suuntaa. Ja päädyttiin mennä sitten muutaman päivän päästä sinne Manilaan. Ja siinä oli vähän häslinkiä sitten lentokentällä, kun me ei oltu tajuttu, että pitää olla se paluulento ostettuna valmiiksi. Niin. Ja lento lähtee noin 1,5 tunnin päästä. Niin siinä oli sitten kiireesti lentokentän wifiä käyttää, niin osti paluulennon ja hirveä häslinkiä. Päästiin kuitenkin koneeseen ja laskeuduttiin Manilaan. Oltiin Manilassa 2 viikkoa, pääosin Santa Mesan kaupungin osassa 28 kerroksessa Airbnb-asunnossa. Ja se oli hyvä kokemus. Ja tietenkin kun pääsee tämmöiseen maahan kuin Filippiinit, niin kahtena pohjoismaalaisena sinkkumiehenä, niin sillä tuli aika paljon katsastettua tätä yöelämää. Ja ei se kyllä jättänyt pettymyksiä, että monesti oltiin Burgo Streetillä Makatissa, kunnes aurinko nousee ja senkin jälkeen. Ja kerrankin pidettiin Juhon kanssa pienet jamit siellä keskellä tietä ja mä ostin kitaraa joltakin katumyyjältä ja Juholla on huuliharppu mukana, niin pidettiin pienet bluesjamit siinä ja yleisöä kerääntyi ja ihmettelin, että mitä hulluja ulkomaalaisia tässä on. Hauskaa oli. Ja tietenkin juhliminen vaatii välillä verosan, niin meillä tuli kaverin kanssa pientä häikkää siinä. Ei mitään sanaharkkaa vaan ja kuitenkin pieni välirikko siinä, niin mä ajattelin, että ehkä nyt on aika kuitenkin jättää Manila taakse ja lähteä katsastamaan sitä oikeaa Filippiiniä muuallakin kuin suurkaupungin ulkopuolella.